Monelle kuitenkin piilolasit on osa identiteettiä. Tarvitset peili, katsopas itseesi, mahdollisimman suurentava peili niin, että yksi finnikin näyttää sellaiselta niin kuin Mount Everestiltä. Ja tietenkin tarvitset nipun asiantuntevan optikon sinulle määräämiä näitä näin. Täältä avataan näin. Noin. Ja sitten tossa se on puhtain käsin ja tässä on tärkeää, että ei ole syönyt chiliä juuri ennen sitä. Erityisen tarkkaa on, että tarkistat, että se on maljan muotoinen. Näettekö? Noin, se on maljan muotoinen. Siitä voi testata vaikka sujauttamalla siihen maljaan esimerkiksi tällaista kirkollisviiniä tästä. Näin, ja sitten kokeile hörpätä. Ja ei muuta kuin sitten vaan aletaan laittamaan tonne noin ja nyt ei se malja on siinä. Ei se mennytkään sinne. Se tulikin ulos. Tärkeää on myös piilolasi sinko. Tarkistetaan, että se on maljan muotoinen, ettei se ole kupera. Kun eihän sitä kukaan saatana näe siinä, kun on justiinsa nimenomaan. Tässä yritetään nähdä paremmin, kun laitetaan piilolasit. Niin noin. Se oli maljan muotoinen. Oikein hyvä. Noin. Hupsista laitetaan se sitten, jos myöhemmin illasta vaikka häviää, niin se voi säilytellä vaikka tuolla. Ja taas kokeillaan, kyllä se siitä menee, ei muuta kuin ottaa kätevän asennon. Vielä uudelleen. Voit kokeilla myös pinsettiä. Toisenaan saattaa olla, että ihan hieman kärsii siitä, kun on oikein paljon venyttänyt sitä. Ihon silmäalue on aika herkkä. Se voi muistaa, jos se on kaltoin kohdeltu jopa vuosien päästä, ei saa hieroa sitä, joten laitan suojaksi tätä kookosöljyä. Loppupeleissä mie sai ihan hyvin nämä piilolasit tähän paikalleensa ja nyt ei muuta kuin seikkailuihin vaan tonne pitkin ja poikia. Nyt on hyvä, ei ole häiritsemässä silmälasit